Hyvä, saa sanoa hyvä. Ei, mutta siis ohjaaja saa tässä kehua, kun se käy, mutta muut on hiljaa. Mutta jos kun koira tekee hyvää suorituksen, niin kerrotaan sille, että sä teit hyvin. Mä oon tyytyväinen, mutta se ei tarkoita sitä, että se koira on löytänyt oikein henkilön. Noin, hyvä. Ja siihen maalimies kehuu ja sitten tulee palkkaa. Maalimies ottaa sen kontaktin ensin siihen. Toisella kertaa oli tälläkin ihan eri meininki, kun se tuli tuohon keskelle. Äsken oli vähän, että mikähän tää juttu. Nyt oli jo. Tää tiedetään. Juu, tää hallitaan. Älä tukkaa enää. Jännä tuo kuolla. Kato, taas. Ja vähän niinku, Eli tietää niinku suun koira, niin ottaa seuraavan kerran viimeisenä. Kun nämä muut reagoi niin voimakkaasti. Hajumaan. Ihan. Niin. No niin, sit vaan menet seuraavalle.